No niin. Se on tämmönen 124 Mersu viimeisen päälle siistissä kunnossa. Tuli pakkasta tuossa eilen aika paljon, niin eihän se ollut jaksanut lähteä käyntiin, vaikka nämä pitäisi hyviä lähtemään olemaan. Hommannut tuossa joku aika sitten tämmösen Telvinin apukäynnistin tai mikä tartti homma tää nyt onkaan. Niin kokeillaan tällä, että lähtisikö se. Kokeillaan nyt aluksi tuossa vielä, että ilman mitään virta-apuja, että jos se siinä on hienosti laitettu toi teippi tohon puhaltimen, kun se vähän työntää kylmää, että se ei ihan mene kunnolla kiinni. Katsotaan, lähteekö se. Hehkutellaan sitä vähän. Mitä tapahtuu vai tapahtuuko mitään? Ainakin pitkään se hehkuttaa. Ei jaksa. Oho. Nyt sieltä lähti jo. Siellä oli pyyhkijätkin jo päällä. Ei ne kyllä päällä ollut näköjään lähti pyörä. Ei se jaksanut. Otetaan konepelti auki ja nyt tää on jo välissä. Tosta vetää toi hantaakin ulos ja saadaan nousemaan toi löydetään akku täältä. Tosta toi suoja päältä pois. Tähän pitää laittaa toi piuha tohon vielä kiinni tohon noin. Saadaan se sinne. Noin. Se on siellä ja katsotaan onko siinä. Onhan siellä virtaa ja laitetaan se tohon akkuun sitten paikallensa, joo. Noin. Plussakenkä tonne. Saa vielä tosta mitä se näyttää. Ne on nyt siellä paikallaan ja mennään kokeilemaan nyt mitä tapahtuu. Vai tapahtuuko mitään. Lähdekö tätä vielä liikuttaa? Otan tuo lamppu pois päältä. Hehkutellaan tossa. Katsotaan, että onko tosta vehkeistä mihkään vai onko ne ihan humpuukin. Se nyt hehkuttelee vielä. Ja sekin sammuu. No nyt se. Kyllä. On se vielä vähän kylmä, vaikka ei täällä ole alle 10 enää pakkasta. Tai tolleen käy aika vielä rumasti. Kyllä se käyntiin vaan lähtitään. Ei se nyt ihan turha ole.